Tämänkertaisen kuvamatkamme kohteena on rääpyvä, keltainen toksamo välissä sieno, pitäjä ja luterilainen seurakunta Pohjois-Inkerissä, Pietarin itäpuolella. Minulle tämä matka oli täynnä yllätyksiä. Ennen Stalinin vainon vuosia suomalaisia asui rääpyvällä noin 2500 henkeä. Rääpyvä ei siis ollut kovin suuri suomalaiskeskus. Samuli Paulaharju kuvasi 110 vuotta sitten tehdyllä kuvausmatkallaan matkaansa rääpyvään hauskasti. Välillä on suuri suo, jonka halki tie putkisuorana ojustaa, ja suon suurilla lepikköisillä rantatasangoilla on joukko kiurumäkeläisten kesäisiä karjataasuja ja pieniä hauskoja mökinkömmeröitä havuista, risuista ja turpeesta rystistettyiden karjasuojineen. Harmittaa, että visuaaliset mielikuvat Inkeristä ovat jähdettyneet mökinkömmeröiksi, vaikka kulttuurinen ympäristö on ollut paljon enemmän. Osasyynä tähän mielikuvien vääristymään on se, että valokuvia on vähän ja nekin enimmäkseen kansantieteilijöiden ottamia. Myös Paulaharjun intohimona oli katoamassa olevan kulttuurin tallentaminen. Hän valokuvasi 1900-luvun alun katoavaa elämää ja savupirttejä, eikä tuhlannut kallisarvoista filmiään 1900-luvun alun moderniin ympäristöön. Rääpyvä luterilainen seurakunta perustettiin vuonna 1685. Kirkko sijaitsi Rumpalin kylässä. Kylä oli varsin suomalainen. Vuoden 1924 lopussa Rumpalin kylässä asui noin 200 ihmistä, joista Inkerin suomalaisia oli 176 sielua, Suomen suomalaisia 11, venäläisiä 10 ja yksi virolainen. Kirkko rakennettiin Rääpyvän kartanonherran paroni Ivan Jurjevits Fredriksin lahjoittamille maille. Venäjänkielisten lähteiden mukaan kirkko vihittiin Pyhän Reginan muistopäivänä 7. syyskuuta 1778, mistä kirkko sai nimensä Pyhän Reginan kirkko. Myös paronin vaimo oli Regina Louise. Vaikka Rääpyvä oli enemmäkseen tasaista alankoa, Rumpalin kylä sijaitsi korkealla kukkulalla. Ensimmäiset historian tiedot kylästä on mainittu Rääpyvän kartanon yhteydessä 1700-luvun alun asiakirjoissa. Mikään mahtava keskus se ei tuolloin ollut. 1720-luvulla kylässä asui 12 ihmistä. 1900-luvun alussa Rumpalin kukkulan huipulla kohosi linnamainen huvila, joka herätti huomiota epätavallisella arkkitehtuurillaan. Huvila kuului vuonna 1939 kuolleelle taiteilija Mihail Filippovits Ivanoville. Kerrotaan, että Ivanov inspiroitui Rääpyvän Inkerin suomalaisista kylistä ja talonpojista, joita hän ikuisti maalauksiinsa. Hän käytti inkeriläisiä myös valleina, kuten tässä ehkä kuuluisimmassa Ivanovin romanttisessa maalauksessa Vastausta odotellen. Se oli esillä Pariisin näyttelyssä vuonna 1903 ja toi taiteilijalle mainetta. Ivanov kuoli tapaturmaisesti vuonna 1939 jäätyä raitiovaunun alle. Leski ja tytär jäivät asumaan taloon. Neuvostoaikana osa huoneista annettiin vuokralle. Nykyisin huvilasta on jäljellä enää vain valokuvia muistoina. Maaorjuuden jälkeen 1880-luvun taitteessa Rumpalikylän talonpojilla oli mahdollisuus ostaa maatilansa kartanon omistajalta prinsessa Elena Vasiljeva Selovoskajalta. Rumpalin kylä oli tiheästi rakennettu. Kirkon lisäksi siellä toimi Rääpyvän 10 hevosen hevospostiasema. Reitti kulki Toksovaan ja Kelttoon. Maksu oli 3 kopeekkaa kilometriltä. Rumpalin lisäksi Rääpyvän suomalaiskyliä olivat Huva, Kornova, Kähy, Kässylä, Miinala, Myllyoja, Paasikka, Papusi, Pieni Pukero, Suuri Pukero, Romanaisi ja Sieklova. Rääpyvän luterilainen kirkko kalmistoineen sijaitsi kauniilla koivikkokunnalla, josta avautuivat näkymät seuloskoihin saakka. Kirkko suljettiin vuonna 1937. Rääpyvän kirkkoherrana toimi vuodesta 1914 alkaen S.J. Laurikkala. Hän johti lisäksi vuodesta 1924 lähtien Inkerin evankelis-luterilaista kirkkoa vuoteen 1937 saakka, jolloin palasi Suomeen. Kuvassa vuonna 1928 Rääpyvällä konfirmoidut tytöt rippi-isänsä ympärillä. Rippikouluja pidettiin Rääpyvän kirkossa 1930-luvun alkuun saakka. Kirkosta on säilynyt harvinainen sisäkuva. Yksi Laurikkalan rippilapsista, Iida Uronen, tiesi kertoa kirkkorakennuksen kohtalosta sulkemisen jälkeen.
Aluksi nuoret pitivät tyhjilleen kirkkoa kokoontumispaikkanaan ja järjestivät siellä tanssejakin, mutta vähitellen rakennus hävisi lähes itsestään. Ajat olivat 1930-luvun lopulla huonot ja kaikesta oli pulaa, myös puutavarasta. Kun ihmisillä ei ollut enää hevosia eikä metsiä, polttopuita ja rakennustarvikkeita hankittiin, mistä vain sai, myös suljetusta kirkosta. Joku irrotti seinästä lankun, toinen vei penkin ja pian kirkosta ei ollut jäljellä porraskiviä. Rääpyvän pappila ja kukkivat omenapuut. Rääpyvän kartanon viimeinen omistaja Lyydia Filippova Selovoskaja lahjoitti vuonna 1908 Rääpyvän seurakunnalle maata pappilan rakentamista varten 99 vuodeksi. Muuten aikalaisten mukaan oli vissi ero siinä, oliko talo maalattu vai seinät ajan myötä harmaantuneet. Maalattu talo edusti statusta. Lahjoituksessa pappila sai peltoa 40 desiantiinaa, noin 44 hehtaaria, laidunmaata ja metsiä 6 desiantiinaa, noin 6,5 hehtaaria. Kuvassa pappilan lehmä hoitajansa kanssa. Lehmillä oli vuonna 1910 vaeltamisen vapaus. Tähän hurmaavaan kuvaan on vangittu hetki ikuisesti kadonnutta elämäntapaa. Kaksi lehmää ja hevosta laiduntaa Seuloskoin pääkadulla ja trottuaarilla sipsuttelee valkopukuinen nainen parasoljaan kannatellen. Vaatetuksesta päätellen hän tuskin on paimenessa. Emme saa tietää, mihin hän on menossa pienen koiransa kanssa. Tien päässä häämöttää kirjava puomi. Mitä sen takana on? Vain runsaan 10 vuoden kuluttua lehmienkin elämä muuttui. Kuvassa rääpyväläisen Trut Kolhosin lehmät lypsyllä navetassa valkotakkisen prikadiirin valvoissa lypsäjien suoriutumista vuonna 1925. Rääpyvä kuuluu nykyisin Sevoloskin piiriin, jonka keskuspaikka on samanniminen kaupunki. Nimensä se on saanut perustajansa Pavel Aleksandrovis Sevoloskin mukaan, jonka patsas seisoo kaupungin keskustassa. 1900-luvun alussa seudulle syntyi pietarilaisten huvila-asutusta. Toisen maailmansodan aikana kaupungin kautta kulki elämäntieksi kutsuttu piiritetyn Leningradin huoltoreitti. Kaupungin oikeudet Sevoloskoi sai vuonna 1963. Sevoloskoissa on nykyisin noin 60 000 asukasta, lähes saman verran kuin Rovaniemellä ja Vaasassa. Kaupunki on huomattava teollisuuskeskus. Suurimmat tuotantolaitokset ovat Ford Motor Companyn autotehdas ja Nokian renkaiden tehdas. Lisäksi kaupungissa on muun muassa elintarvike- ja rakennustarviketeollisuutta. Kaupungin ja koko Rääpyvän syntymiseen liittyy Selovotskin ruhtinassuku, joka omisti aikoinaan Rääpyvän kartanon ja sitä ympäröivät kylät vuosina 1818–1917. Svevolotskista tuli toukokuussa 1818 Rääpyvän kartanon omistaja. Mistään pikkutilasta ei voi puhua, sillä kartanoon kuului kymmenkunta kylää ja yli 8000 hehtaaria maata. Kaupan mukana seurasi 454 maoria perheineen. Maoriudessa oli mielenkiintoisia ulottuvuuksia. Venäjällä maorista muodostettiin myös viihdejoukkoja, maoriateattereita, luonnollisestikin maorian ehdoilla. Vääristä vuorosanoista ja heikosta tulkinnasta saattoi seurata raippoja esiripun takana. Isäntä voi myös halutessaan myydä orjansa eteenpäin. Ensimmäinen Svevolotsk siirsi Rääpyvän maoriateatterin ja kuoron Permistä Uralilta esiintymään kartanon vierelle. Tämä maoriosta kokoonpantu teatteri ja orkesteri esitti kartanon tilaisuuksissa korkea-arvoiselle yleisölle näytelmiä ja musiikkiteatteria. Venäjällä teatteriryhmiä pidettiin yhtenä aristokratian suosimana erikoisuutena rotukoirakenneleiden ja talvipuutarhojen rinnalla. Teatteritoiminta jatkui maauriuden jälkeenkin ja Rääpyvän kartanoteatterista tuli varsin korkeatasoinen. Se kutsuttiin esiintymään myös Pietariin. Teatterissa vieraili myös Pietarin musiikkielämän kirkkaimpia tähtiä. Merkittävä tapahtuma Pietarin teatterielämässä oli Selovotskin 3 päivän juhla hänen syntymäpäivänään 25. lokakuuta 1822. Myös kartanon emäntä Jelisaveta Nikitina osallistui aikoinaan vaudeville-esitykseen. Lauloi ja soitti. Hän saattoi välttyä kylläkin ruoskaniskuilta.
Kuvassa kartanon teatteri. Vasili Pavlovich Svevolodsk oli toimissaan varsin edistyksellinen. Hän perusti tehtaan, jossa valmistettiin järvimalmista rautaa. Kartanoon tehtiin kaasuvalaistus ja tilalle rakennettiin keinutekoinen kastelujärjestelmä. Tilalla viljettiin sokerijuurikasta kartanon tarpeisiin. Pihalle rakennettiin suuri puutarha ja lämmitetyissä kasvihuoneissa eksoottiset kukat kukkivat ja etelän hedelmät kypsyivät. Viinirypäleet, persikat ja sitrushedelmät. Vasili Pavlovich ei jäänyt edeltäjistään jälkeen erikoisuuksien keksimisessä. Hän rakensi Papusin lähelle siipikarjatalon, jossa oli hanhia, ankkoja, kalkkunoita ja helmikanoja. Kukkoina tunkioilla fasaneita ja riikikukkoja, jotka levittelivät pystyjään vapaina ympäröivässä metsässä. Edistyksellisyys näkyi myös siinä, että jo tuolloin pelloilla hurisivat Massey-Harris-niittokoneet. Vallankumouksen jälkeen samalla pelloilla ajoi Trutkolhoosin väki kuorvureillaan. Kartanon sosiaalinen elämä oli runsasta ja ylenpalttista. Kun Pietarin kloisokseksi kutsuttu Vasili oli ratsallaan, vähintään 100 ihmistä saattoi istua päivällispöydän ääressä, eikä mistään tingitty. Kartanolle kokoontui Pietarin kuuluisimpia muusikoita ja taiteilijoita vieraiksi ja viihdyttämään aristokratiaa. Kuvaavaa on, että Pselovts onnitteli keisarinnaa aina uutena vuotena lähettämällä hänelle kultaisella lautasella oman puutarhansa persikoita, luumuja ja viinirypäleitä. Kuvassa Vasili ja Lidia muutaman vieraansa kanssa pääsiäispöydässä. Lapsiakaan ei unohdettu. Kartanolla järjestettiin hulppeita lastenjuhlia. Saattaa olla, että kuvan juhlaparaatia odottavat pitsimekkoihin pyytetyt juhliat ovat kartanon vieraiden lapsia. Tiedossa ei ole, pääsevätkö Rumpalin kylän inkeriläiset lapset mukaan näihin kekkereihin edes katsomaan. Kaiken ylellisyyden ohella Svevolodskilla oli myös sosiaalinen puolensa. Vuonna 1894 avattiin Pavelin ja Elena Svevolodskille nimetty sairaala, jonka pohjalta syntyi myöhemmin Svevolodskin alueellinen keskussairaala. Lisäksi kartano ylläpiti orpokotia Sieklovan kylässä. Venäjän vallankumous muutti sekä kartanon että sen omistajien elämän. Vasilin ja Lidian säröilevä avioliitto päättyi eroon. Lidia muutti Pariisiin ja asui siellä loppuelämänsä. Vasili puolestaan liittyi valkoisten venäläisten armeijaan joulukuussa 1917 ja taisteluun tsaarin vallan palauttamisen puolesta. Myöhemmin hän asui Suomessa rääpyvän kartanon sairaanhoitajan Anna Jefimovan kanssa. Vasilin ja Lidian liittoa ei aikoinaan sovittu pelkästä rakkaudesta. Pelasti hän Lidian omaisuus kartanon konkurssilta. Ei ollut seitsemän sinetin takana varjeltu salaisuus, että Vasililla oli jo avioliiton aikana suhde kartanon sairaalan hoitajaan Annaan. Kesäkuun 30. päivänä vuonna 1918 rääpyvän kartano kansallistettiin ja muutettiin valtion maatilaksi. 28. helmikuuta 1923 rääpyvällä aloitettiin suomalaiset maatalouskurssit ja niiden pohjalta avattiin keväällä 1924 suomalainen maatalousteknikum, jolla oli suuri vaikutus koko inkerin suomalaiseen yhteisöön. Opiston ensimmäinen johtaja oli Simo Pellinen. Vuonna 1927 rääpyvän kartanoon perustettiin TRUD, siis työkolhoosi. Asialla olivat Amerikasta muuttaneet suomalaiset. Inkerin kansannousun taistelua Suomessa paossa ollut Eero Konkka kuvaili Inkeriin palaamistaan vuonna 1920. Kotiin ei ollut pääsyä, vaan perhe ohjattiin rääpyvän kolhoosiin. Eero kertoo, rääpyvällä oli entisen tilanherran loistava palatsi. Omaisuus oli hävitetty. Entisistä tiluksista, tilanherran piioista ja rengistä ja kaikesta köyhälistöstä oli tehty kommuuna. Yhdessä rakennuksessa asuivat, yhdessä kävivät töissä. Mutta kommunassa työt menivät kehnosti, ei niistä kehumista ollut. Opistossa myös tanssahdeltiin. Esiintymistila on hulppea. Rääpyvän kartanon pyöreä sali, jossa näkyvät taustalla kiinalaiset uunit. Huomio kiinnittyy paitsi vauhdikkaaseen tanssiasentoon, myös esiintymisasuihin. Naisten asut muistuttavat inkeriläisiä kansanpukuja, mutta miehet ovat kuin Tirolista, Pirstuupesta. Oikealla ylhäällä olevan opettajan Hilda Lipastin tanssit päättyivät Stalinin vainoissa 10.4.1938.
Hilda ammuttiin Petroskoissa. Maatalousopistossa syttyi tulipalo joulukuussa 1927. Teknisen koulun päärakennus, saha, koulun asuntola ja kerhotilat paloivat poroksi. Tuhopoltosta syytettiin aiheettomasti rovasti Laurikkalaa ja väitettiin, että hänelle olisi annettu Suomesta määräys tuhota kommunistien omaisuus. Teknikum muutti tulipalon jälkeen toisiin tiloihin. Inkeräisnuorilla oli aluksi mahdollisuus opiskella omalla äidinkielellään. Tässä vuoden 1932 kurssi ryhmäkuvassa. Ja tässä vuonna 1938 teknikumista valmistuneiden matrikkelin kuva. Kartanokompleksista on jäljellä enää vain raunioita. Tähän kaksikerroksiseen kivitaloon mahtui ennen 120 täysiveristä hevosta ja saman verran miehistöä. Vuoteen 1937 saakka Rääpymällä, kuten muuallakin Inkerissä, toimi suomenkielisiä kansakouluja. Vallankumous vaikutti kuitenkin jo aikaisemmin opetuksen sisältöön. Tämän Huvan kansakoulun entinen oppilas muistelee vuoden 1924 tapahtumia. Sitten tuli Leninin aika. Mie ei tietty koko Leninistä hölönpöllöä, mutta kun mie olin kansakoulussa, niin opettaja sanoi, että nyt tulloo niin suuri surujuhla, että täytyy lausua runo, jot kuka tahtoo. No joka lapsi tahtoi lukea runoa. Mie luin ulkona kotona läksyistä Leninin runoa, niin isä kysyi, että mitä tuo tyttö lukee ja tempas sen kirjan. Muistan vielä siitä muutaman sanankin. Hankila lumiteutaroi. Sellaisia sanoja, että lapsella oli vähän ihme. Mitä se lumiteutaroi? Oli sellainen niin tunnelmallinen runo, mutta se olikin Leninin kuolinpäivä vuosi. Sitten vasta alkoivat havahtua, että elämä on mennyt sellaiseksi, että lapsikin alkoi runoilemaan Leninistä. Meillä oli koulussa oikein hyvä kirjasto. Meidän äitikin kaikki Genovievat oli lukenut silloin, kun kävi lapsena koulu. He lopetettiin jo Aleksis Kiven laului siihen aikaan. Sitten minun vanhin sisko sopotti kotona, että tänä päivänä on semmoinen päivä, että kaikki koulun kirjaston kirjat poltettiin. Pojat joutui juokseen kantamaan ihan suuria taakkoja sinne lekkoon. Pantiin virsikirjat, raamatut ja kaikki. No sellaista alettiin huomata. Meillä ei muuta painostusta vielä silloin elämässä ollut. Huva oli suurehko kylä, 6 kilometriä Seuloskoista Laatokalle päin. Vuonna 1921 siellä asui 180 ihmistä. Huvalaisilla oli läheisen Kornevan kylän kanssa talonpoikien viljamyymälä, majatalo, T-huone, 2 pientä kauppaa ja 2 kyläseppää. Vuonna 1926 järjestettiin romanaisen kansallinen kyläneuvosto, johon myös Huva kuului. Kyläneuvoston alueella asui 1692 suomalaista, 177 venäläistä ja 68 muihin kansallisuuksiin kuuluvaa ihmistä. Kansallinen kyläneuvosto purettiin keväällä 1939. Samuli Paulaharju ohitti Rääpyvän kylät vauhdilla muutamilla lyhyillä toteamuksilla ja valokuvilla. Huvan kylään hän pysähtyi hieman pidemmäksi aikaa, joi sajuja ennustajajoukon kanssa ja kävi kalmoin kivellä. Paulaharju kirjoittaa, sen tienoille oli ennen haudattu polakkoi, puolalaisia, veli ja sisar, jotka olivat keskenään yhteyttä pitäneet. Oli rikolliset kumpainenkin kuopattu kaulaa myöten maahan seisoalleen, sitten hevosella ja atralla ajettu pie ja poikki. Se oli sitä orjuuden ajan oikeutta. Rääpyvällä, kuten muuallakin Inkerissä, suomalaisten keskeiset ryhmärajat olivat tarkkoja. Ei siis ollut yhtä yhtenäistä inkeriläisten, ei edes Inkerin suomalaisten perhettä. Joillakin paikkakunnilla vieroksuntaa oli luterilaisten Inkerin suomalaisten ja ortodoksisten inkerikkojen välillä. Rääpyvällä ryhmäraja kulki vallan omien ja Suomen suuriruhtinaskunnan passilla elävien välillä. Rääpyvällä passilaisia oli paljon. Kun Neuvosto-Venäjä ei enää 1930-luvun taitteessa uusinut Suomen passeja ja vaati ottamaan tilalle punaisen passin, monet Suomen muokkoiset muuttivat Suomeen. Vallanomat olivat Inkerin suomalaisia, jotka olivat Venäjän alamaisia. Rääpyväläisen Iida Urosen mukaan passilaisia nimitettiin myös Karjalan rutkiksi, koska useimmat passilaiset olivat muuttaneet Rääpyvälle Karjalan kannakselta. Iida muistelee. Siellä oli kyllä vähän heimovihaa, pikkusen. Ne, joita kutsuttiin vallan omiksi ja jotka olivat kauan olleet maalatuissa taloissa elivät, olivat niin kuin vähän parempaa väkeä. Kirkossakin ne istuivat etupenkissä ja nämä Karjalan rutkat, ne sai olla oven suussa. Mutta pappi meille tuli se Laurikkala. Se oli 14, kun se tuli.
ja niin se puhisti koko nämä jutut pois. Rumpalin kukkulat tasoittuivat laatokkaa kohti alavaksi peltomaaksi. Huvan naapuri Kähy on vanha kylä, josta löytyy mainintoja jo 1400-luvulta. Asukkaita Kähyssä oli 1900-luvun alkupuolella lähes 200. Alkuperältään salakoita, joukossa myös Suomen suomalaisia passilaisia. Inkerin emerituspiispan Aarne Kuukaupin äiti oli Kähyltä, isä Papusin kylästä. Papusin kylässä oli myös tämä Tattien talo. Lieneekö sama, jossa lääketieteen tohtori ja professori Jalmari Tatti syntyi? Perhe jäi Leningradin saartorenkaaseen. Tatin isoäiti, isoisä ja veli menehtyivät piirityksen aikana. Jalmari pelastui nälkäkuolemalta, koska oli saanut opiskelupaikan autonasentajan linjalta ja opiskelijat saivat normaalia suuremman valtion ruoka-annoksen. Perhe karkotettiin heinäkuussa 1942 Irkutskin alueelle, jossa Jalmari pääsi lääkäriinstituuttiin. Myöhemmin teki myös runsaasti keksintöjä. Rääpyväläiset talonpojat myivät tuotteitaan Pietarissa. Rääpyvällä kyläläisten keskuudesta löytyi yrittäjiä, jotka toimittivat sekä omat että naapurin perunat ja maidot kaupunkiin. Paluumatkalla he toivat taas tilatut ostokset kotiin. Mutta jo vuonna 1892 Kähyyn pääsi myös junalla, kun liikenne kapearaitaisella Irinovskajan rautatiellä avattiin. Rautateillä on ollut suuri merkitys Rääpyvän kehitykseen. Jopa Seuloskoin kaupunki kasvoi rautatieaseman ympärille. Samuli Paulaharju kuvaili 110 vuotta sitten Seuloskoita varsin viehättäväksi paikaksi. On taloja, huviloita, kauppapuoteja, on sainoita, kahviloita ja ennen kaikkea hyvänpäiväinen hotelli. Rautatie on tärkeä yhteys Pietariin tänäkin päivänä. Seuloskoista pääsi junalla myös Rääpyvän asemalle ja Torvoon, joka nimi muuttui myöhemmin Rahjaksi. Torvon taajama syntyi rautatien varrelle vuonna 1892 nousseesta turvebrikettitehtaan työläisasutuksesta. Paikkakunta nimettiin Rahjaksi vuonna 1922 kaksi vuotta aikaisemmin murhatun Jukka Rahjan mukaan. Rahjan veljekset vaikuttivat voimakkaasti Suomen kommunistisen puolueen alkuaikojen linjauksiin. Rahjan nimi tuskin herättää sympatioita inkeriläisten keskuudessa ja on paradoksaalista, että juuri hän on ainoa suomalainen, jonka mukaan mikään paikkakunta entisellä Inkerinmaalla on saanut nimensä. Rahja johdattaakin ajatukset myös inkeriläisten kärsimyshistoriaan. Rahjan taajamahan sijaitsee elämäntien varrella. Seuloskoista Laatokolle johtava 32 kilometrin pituinen elämäntie oli Leningradin piirityksen aikana ainoa huoltoreitti suljettuun kaupunkiin. Saatorenkaaseen jäivät paitsi Leningradin kaupungissa asuneet inkerin suomalaiset, myös maaseudulla saksalaisten rintamalinjan takana ja puna-armeijan hallitsemille alueille Nevan pohjois- ja itäpuolille jääneet. Arvioidaan, että saatorenkaassa oli noin 30 000 inkerin suomalaista. Elämäntien alussa Rääpyvän kirkon paikoilla seisoo jalustalla kuorma-auto muistuttamassa Leningradin piirityksestä. Tämä oli yksi niistä kuorma-autoista, joita käytettiin elintarvikkeiden kuljetukseen Laatokalta Leningradiin. Avoveden aikana elintarvikkeita kuljetettiin laivoilla ja talvella noin 30 kilometrin pituista jäätietä pitkin Laatokan itärannalta Kokkerovoon ja sieltä edelleen kuorma-autoilla Leningradiin. Saartorenkaaseen jääneitä inkeriläisiä siirrettiin maaliskuun lopulla 1942 Laatokan yli Siperiaan. Kyseessä oli hallinnollinen päätös suomalaisväestön siivoamiseksi pois Suomen rajan läheisyydestä, ei humanitäärinen toimi. Maaliskuun lopulla jää oli kuitenkin jo haurasta, eivätkä kaikki autot päässeet vastarannalle. Lähellä Laatokan rantaa on särjetty rengas muistomerkki ja elämäntien päässä on Leningradin piirityksen ajoista kertova museo. Rääpyvän kirkonkylästä Rumpalista on jäljellä enää vain kauniissa koivikorinteissa töröttäviä hautaristeja. Hautausmaalta Seuloskoin suuntaan avautuvalla rinteellä kasvaa vehmäskoivikko. Joukossa on kuulemma myös pähkinäpensaita. Viimeisen kartanon isänän Vasiliv Selovotskin kerrotaan kylväneen rinteeseen pähkinöitä. Pensaat versoivat ja viihtyivät, ja paikalliset asukkaat kävivät poimimassa pähkinöitä.
Rinne on jyrkkä ja korkeuserot suuret. Liikkumisensa helpottamiseksi pietarilainen virkamies Kroomin rakensi rinteeseen vuonna 1907 puiset rappuset. Kansansuussa portaikko sai nimen 100 askelta. Portaikolle kävi vähän kuin Neuvostoliitolle. Se rappeutui, kunnes romahti kokonaan. Entinen rääpylä oli mielenkiintoinen ja monitasoinen maailma, jolla on kiehtova historia. Kulttuurinen etäisyys Paula Harjun valokuvaamista mökin kömmeröistä Rääpylän kartanon persikkapuutarhoihin ja Riikekukkosaarelle on huima. Vaikka Inkerin suomalaiset elivät omassa kuplassaan, venäläiset toisessa ja niistä erillään kimalteli aristokratia omissa kristalleissaan, täysin eristyksessä eri sosiaaliset ryhmät eivät ole voineet olla. Kartanon rouvat ainakin suhtautuvat suopeasti inkeriläisiin lahjoittamalla 1700-luvulla Rääpylän seurakunnalle tontin ja runsaat 100 vuotta myöhemmin pappilan maat. Pärskeitä ympäristön valtakulttuurista suodattuu aina ympäröivän yhteisön elämään. Taiteilija Ivanovin huvila Rumpalikukkulalla loisti pitkälle ja valtava Rääpylän kartano tarvitsi työväkeä. Entisestä ei ole paljon enää jäljellä. Elämäntien varrella on kuitenkin useita muistomerkkejä, mutta yksi puuttuu. Inkeriläisten pakkosiirroista kertova muistomerkki. Kiitos matkaseurasta.